Jaha, terve vuo. Olen tässä matkuksen parkkipaikalla nyt tätä kirjoittaessa. Minä Skodan vain tuohon sen tarttimoottorin vaihto, niin nyt sain varaa-autoksi tämmösen. DSG on ihan automaattilouvalla oleva on tuo. Automaattilouvalla oleva tuo Skoda Kamiq. On aika uusi. 1980 kilometriä ajee. Mä pikku maasturi. Avaimet on käynyt. LEDi on nuo vilikuttaa jännästi, ne on LEDi. Kamerassa näkyy tuo vilikutus, mutta ei tuossa niinku live, live-ori. Tällainen tässä kontti. Onhan tässä nyt jonnin verran tilli. Kamiq. Hyvä tuossa lähti, kun ihan jäinen auto on. Kyllähän tuon nyt on pikkuhiljaa rupes lämpimään. Tässä 95, niin tässä on varmasti, nää onkin joku TSI-kone, enpä tiedä mikähän on. Mikähän lie. Polttomoottori kuitenkin. Enemmistö ei oo höyrykone. Automaatti-ilmastointi on. Löytyy tuo menu, niin kun painaa, niin löytyy tieltä sopi hipaisunäppäin, millä ohjata tuosta näytöltä. Ja sitten tuolta radio, ja mitäs tässä muuta on, medianappulo, kun painaa, ei tule menu, puhelin, smartlink, ajoneuvo, sisäilma, apujärjestelmät. Mitäs teillä, onko siellä muuta? Ei taida olla Että ja olla navigaattoria, ei täällä ole. Joo. Mutta puhelimen sais siihen ja siinä on radio ja joo. Asemalista. Nova. Joo. Niin on. Perkele. Kaar, onko tässä lähdöstä alkaen? 5 kilometriä on ajana. Pitkäaikainen 6.9. Pitkäaikainen kulutus. Tankkauksesta 12.1. Joo. Niin, on. Nappuloita on tässä on noita nappuloita, on tässä radiissa. Tässä ilmeisesti, tuossa on puhelimeen. Onko tuossa lämmitettävä, ohjauspuoran lämmitys, perkele, enpäs arvan. No helvetti. Nähän olisin panna sen heti pielle, jos se olisi. Aika viileä oli tuo ratti, raaleen. Ja tuossa on kaistavahti näkyy olevan ja kaistapäinen ja tuo joo. Ja tuo vakionoppe sieti. 19.0 on pakkasta. Kyllä! Ihan tämä etuvetoinenkaan. Minä tein, onko tämä nelivetoisena kamiikkia?
niin. Lämpikko ratti, rampikko lähti. Enpäs tuota arvannut. Eipäs tämä hienouksia arvo perin. Aika kallis tämmönen värki. Tämä kamiikki. Mä oon pikkusen niinku, vähän niinku maasturin malli. En tiedä sopko nelivetoisena, en tiedä. En osu, en tiedä. Tämmönen on Skoda Kamiik, mutta siellä ollaan nyt matkuksen parkkipaikka. En lähde tuonne, minä lähden muille asioille tuonne, en lähes. Eihän sillä ole kuin rättikauppoja vaan perkele. Ikea on minä hyvin helvetti. Tää lähtee sinne toillaastamaan tuonne muuanne. Tiesinkö minä ikinä tältä pois. Tämmönen on Skoda Kamiik, ihan tämä tuntuu näppärältä autolta. Very nice automobile, mutta onhan se saatanan kallis. En tiedä, on näissä nyt tekniikkoa niin paljon, jotta sinne se ruppiko ratti lämmin. Taitaa se vähän lämmin. No perin. Enpä arvannut, kun sä lähössä ois panna. Tuolla näkyy tuo ratin lämmitys. Vaihtaa arvo kaikki. Vaihtaa sen tartin siihen minun Skoodaan. No, pitää jonnekin päin tästä jikiä. Eli kokee minun kello on. No, eihän se. Semmo.